laillistetun Soneran ja Elisan ja DNA:n häiriköinnin estoon. Tää on roskiksesta kaivettu. Toivottavasti tässä säätö riittää. Mä toivon syvästi, että toi säätö... Vittu tää ruuvi. Yksikätisenä, ajatelkaa ihmiset, tää kaikki video, mitä mä teille teen, niin mä oon yksikätinen täällä. Kun mä samalla tässä kuvailen. Mä koitan saada tota helvetin häirikköä vittuun tuolta. Pitäis periaatteessa olla piece of cake, mutta riittääks vaimennukset sitten taas? Riittääkö sitten vaimennukset niin paljon? Se on tosissaan se Soneran masto, niin se on ihan tossa saatana. Ja nyt mä sain tuolta yhdeltä ammattimieheltä vähän infoa, niin kaikesta päätellen... Sitten mulla on toi vitun Spektrin nappula rikki, pitäis sekin korjata jotenkin. Mä haluun tänny vittuu täältä. Ai ai. Otetaas tota... Se on nyt ton näkönen. Toi on suoraan rasialta, tämä. Se tulee... Huiput tulee siitä, vittu, meillä on 40 dp:tä vaimen. 40, 50, 60, 70. 70. No, kattokaa, kun tää tulee tänne, kun mä laitan... Otetaas tota... Näettekö, ihan riittää, että sormella kosketat, niin tulee... Ja näettekö? Mä laitoin tähän, tää toimii antennina. Eli, mä en tiedä, näettekö te nyt tuota näyttöä. Te ette välttämättä näe tuota näyttöä tuossa kunnolla. Nää perkele silleen, että te näette sen jotenkin paremmin. Millähän mä saisin tätä faktota tosta? Ei saa. No joka tapauksessa, kun mä nyt näytän teille, että mä kytken tän vaikka tohon vasaraan. Tässähän on vähän metallia. Yllättävän vähän tulee vasarasta kumminkin. Eikö se sitten ota kunnolla yhteyttä siihen? Ei. Mutta jos me kytketään tähän rukariin tää, niin kattokaa, saatana, mikä rillatus ja rallatus siellä alkoi. Tää on ihan niinku vittu käsittämätöntä. Tota, nyt kun se sama paska valuu tuolta, mihin mä laittasin tän kameran kuvaamaan? Vaikka tohon noin. Kun toi saatanan samas keida valuu vittu tuolta antenniverkosta, niin voitte kuvitella, miten lujaa se oikeesti sieltä tulee tonne verkkoon. Mä käytän kanavavahvareita, eli siis tietyille kanaville, mun tekis mieli, mä sain selville, että tässä on sellainen homma, että operaattorit on kuulemma velvollisia näitä häiriöitä ja saatana niinku korjailemaan. Kattokaa vittu ilman vaimennuksia, mikä saatana ralli täällä vittu menee. Tää on vittu ihan uskomaton paskaa. Sieltä tulee vittu rasiasta, täältä antennirasiasta tulee jumalauta. Tää vitun paska ja mun verkko ei vuoda. Olen käyttänyt sellaisia liittimiä ja joka paikassa on kaksoisjärjestetty johto, niin se ei vuoda. Nyt aletaas kuulkaas ihmiset säätämään tätä. Toivottavasti tää niinku... Mun pitäisi olla kunnon säätömeisselikin täällä. Vittu kun tää on vähän hankalaa. Mä yritän löytää oikean kohdan, en mä löydä sitä. Mun täytyy ensin... Nyt täytyy... Täytyy tehdä silleen, että mennään tällä kädellä, kun... Täällä on ruuvi, millä säädetään virityspiiriä. Nyt mun pitäisi löytää täältä jostain kohta. Toivottavasti se löytyy. No. Täällä ei kuulkaas löydy. Syystä taikka toisesta.
Tää pitäis nimittäin... Tossa muuten on. Näettekö te? Kattokaas tarkkaan. Vittu, kun tätä ei saa kunnolla loukutettua. Sitten toi toinen. Tämähän ei oo... Tätä ei oo virallisesti tarkoitettu tähän hommaan. No, nyt se ainakin vähän rauhoittu. Se ainakin vähän rauhoittu siinä. Tällä loukulla ei saada tätä juttua kokonaan pois päiväjärjestyksestä, valitettavasti. Mutta tämä parantaa asiaa. Ja jos kerran tällainen perkeleen pykälä on vittu olemassa, että nyt en valitettavasti ehdi vastaamaan. Mä en saa millään tätä kokonaan pois täältä. Nyt en valitettavasti kerkiä vastailemaan puhelimiisiin, saatana kuin puhelimiisiin. Mulla on tässä säätötoimenpide nyt menossa. Olisiko mulla mitään toiveita saada tota vittu? Ei saatana, kyllä tää... Mulla ei riitä kuulkaas tässä säätövara. Ton verran mä sitä saan pois ja ton mä nyt laitan sinne väliin. Täällä täytyy nyt yrittää mennä. Eli tää sitten kytketään tonne... Tää palikka kytketään tohon näiden kanavavahvistimien eteen, että nämä taajuudet eivät... pääsisi läpi, mutta ei ole näin hyvää näköjään filsua. Siellä tulee vielä, että lorina käy kaiken näköistä paskaa, mutta katsotaan, ettei se vaimenna noita muita. No muut sieltä näyttää tulevan aika hyvin. Voi olla, tällä kyllä saatiin helpotusta, mutta vituttaa toi Soneran masto tossa saatana, että jos ei olisi kriminalisoitu, niin... Saattaisin jopa mennä myrskyisellä kelillä menemään laittamaan vaijerit pois, niin sais nämä häiriöt sieltä suodettua pois. Mutta tässä oli nyt tällainen kotikutoinen ratkaisu. Multa ei nyt löydy parempaa ratkaisua valitettavasti. Vittu, mä rupeen valittaa tästä. Vittu, jos kerran mullakin menee Yle Vero, kai mulla vittu on oikeus valittaa, että mä saan signaalin puhtaasti kotiin asti. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ja voi että teitä laajakaista vahvistimien onnellisia omistajia, mitkä otatte kaiken paskan taivalta vastaan. Onneksi olkoon.